Minun äiti on kiinalainen ja isä on kiinalainen. Minäkin kiinalaista. Töissä kun asiakkaat soittavat mulle, niin tietysti kun minä vastaan, että sanski, savolski, kuinka vain pauttaa, ei kun auttaa, niin kysyvät heti, että minnekin tämä puhelu tuli? Minä sitten, no Kuopioon. Ai ihanko totta? Että kyllähän se nyt kuuluukin, että ootko sinä ihan oikeasti savolainen? Minä sitten oon, että sukunimikin on savolainen, että minun äiti oli savolainen ja isä on savolainen. Vaikka ne ei ole ollut koskaan naimisissa, niin minä olen Ripla Savolainen. Niin oon minä ihan oikeasti normaali.